huomenta Georgiasta, aurinkoista, niin kuin Peter Panin reissuissa aina on. Joskus vähän pilven takaa paistaa se aurinko. Pessimisti ei pety. Ei ikinä. Kolmas ajopäivä starttaa ihan just. Jos vähän arvotellaan, sataako vettä vai ei, pessimistit laittaa jo sadevehket päälle. Optimistit odottaa, että aurinko paistaa. Tällä hetkellä hyvin vaikea sanoa. Hemmetin lämmintä, sininen taivas, mutta katsotaan mitä kulman takana odottaa. Siellä oli tosi kuuma suihku, kannattaa käydä. No niin, eikö näille lampaalle? Hyvä, että löytetään opaskin viimein. Perhe tekee omaa viiniä tässä. Ola. You said Dover juice? No niin, päivä 4. Tänään vuorossa maakuntamatkailua. Rypäle massa. Samoef kusnoet sudo.